Ei, mut ne näkee sen. Niin, mutta ne ei voi kokeilla sitä, niitä kylkiä. Me lähdetään kokeilemaan. Me laitetaan me näytetään nyt oikeesti idiootteja ihmisiä tästä. Hei, nyt lähdetään ihan oikeesti katsomaan. Nyt lähdetään tutkimaan. Miten huonosti mä pidän koirasta. Onks jotain valoa? Hei, älä vie sitä mikrofonia vittu tänne. Anna se mikrofoni tänne. Mikrofoni tänne vittu. Älä vie sitä saatana. Ootko noin kännissä, että et osaa antaa mikrofoni? Onks mitään valoa? Nyt lähdetään tutkimaan vittu, miten huonosti mä hoidan koiraa. Mä käytin sitä kusella ja... Tulkaas nyt saatana lepakot sieltä saatana tänne. Meikki käytti sitä just ja voi sanoa, että on aika vitu hyvä koira. Noniin, kato oksentaa. Noniin, oksensi. Tiedätkö muuten, oot sä saatana koskaan kuullut koira vetää heinää? Tiedät, tuu tänne. Tuus tänne. Noniin, kuvaa. Hei, oisko jotain valoa jossain? Joku valo. Hei Roosa. Onks jotain valoa? Ei oo valoa. Joo. Voin sanoa, että en oo ikinä käynyt. Tuut sä saatana huora tänne. Hei, ihan oikeesti, nyt se blondi akka tänne. Hei, voitko tulla vitu? Hei, sinä tupsukka huora. Tulepa tänne nyt. Tules nyt. Ei kun tule nyt tän. Ei kun tule nyt tän. Ei kun tule tänne nyt. Älä nyt vielä. Kokeile. Koske. Hei, voitteko tuoda tän ämmän tänne? Älä nyt koske. Hei, tule kokeile, onks tuossa kupis vettä. Tule nyt kyrpä koittaa. Vittu sä oot oikeesti vittu tyhmä akka. Vittu sä oot tyhmä. Tule kokeile, onks tossa vettä. Onko tossa vittu vettä? Onks siinä vettä? Häh? Mitä sä oikein Onks teet? siinä vittu? Onks siinä jumalauta Mitä sä oikein vettä? teet? Sä vaikka älä hänen. Mä haluun tietää, oliks siinä vettä? Hyvä, että kuvaat sitä, jos sä kosket. Mä kuvaan vittu tasan tarkkaan, oliks siinä vettä? Sä meet vittu suorassa lähetyksessä vittu saatana huora huutaa vittu, että siinä ei oo vettä. Mä en oo sulle mitään Noniin, huutanut. just Vittu näin. idiootti. Mitä sä heität Ja mitä tää huutaa tää koira? Mitä sä heität mun päälle tommosta? Hei vittu, älkää puhuko paskaa. Jumalauta, mä käytin ton koiran kusella äsken, niin en oo ikinä... Onks siinä vittu vai oliks siinä vettä? Minä en oo Kerro mulle, oliks siinä vittu vettä? On vittu hiljaa. Niin, nyt mä haluun sitä vettä sinne saatana. Kattokaa vittu huorat saatana, onks siinä ruokaa? On ja... Ihan oikeesti vittu tällaisia vittu kyrpäämmiä, vittu blondi ja vittu brunette. Just näin. Hei, saaks vettä jostain? Nyt siinä rontin kopissa ei oo vittu vettä. Tää oli tällaista, saatana. Mä en ymmärrä vittu oikeesti, että vittu mun koirasta ruvetaan vittu möykkäämään, saatana. Mä en huolehi sitä. Mä en ymmärrä. Tää on muuten YouTubessa vittu, saatana. Jos on, niin mä teen sitä. Tee ilmoitus. Vittu vaan 2 minuuttia aina huoleton tosta. Vittu, minä huolehin koirasta, saatana. Tuollaiset vitun pellet, saatana. Mitä tänne tulee apinoimaan? Vittu, mä en ymmärrä. Niin. Just näin. Kenen kaverit nää muijat on? Varmaan kuuluu sulle ihan vitusti. Ei kiinnosta vittuakaan. Paina vittu sit täältä. Painu sä. Hei, mun pitäisi tehdä lähetystä, eikä tällaisia apinoittenkaan vittu. Vittu täältä. Nyt painu vittu täältä. Hei, Painukaa te. mä voin kertoa sulle se. Hei, Sari, anna olla. Nyt tää on vaikka tappelu, saatana. No vittu kun minä käytin ronttia just lenkillä, niin Joo, en hyvä. oo todennut kottelevaisempaa koira. Aina kun sanoo seikin, hän pitää. No niin, vittu euka perille. Nyt loppu. Hei, nyt loppu. Nyt saa hyvää matkaa. Otetaanko rauha maahan? Rauha maahan. Ei äijä ikinä koske muijaa. Äijä ikinä. Ei, mä en lyö koskaan muijaa. Mut paskan jauhaminen muijat vittu mun mielestä, sekin pitäisi lailla kieltää. Täh? Lopeta se kamera, niin mä En lopeta. Nyt istumaan ja juomaan viinaa. Mä jatkan lähetystä. Joo, mutta yhdellä eholla. No, Pistä se kamera pois. en laita. No sitten sä poistat No suksen sitten vittu. No en varmaan poista, saatana. Hei, voitko tehdä jotain? Mitä pitäisi tehdä? Nää ämmät vittu. Tämä akka vittuu ja toi vittu toinen ämmä vittuu. Ottakaa rauhalla. Eikö helvettiin nää ämmät saatana täältä? Voisiko joku tehdä? Tää akka vittuu.
Ja tää ämmä helvetti. Eiku, mikä se oli? Minä. Sinä. Niin, sinä. Sori, anteeksi. Justiin, me vaan selvitetään. Lähtekää vittuun täältä. Ei nämä oo niitä. Nää on just vittu nää kusipäät, saatana. Oh. Siis kyllä me lähdetäänkin, mutta siis meillä on juttu. Menkää helvettiin. Mä oon tämä lehmä. Ja tehkää se eläinsuojeluilmoitus perkele vittu, jos siltä tuntuu. Oi jumalauta, että tässä ei ole mitään eläinsuojelun rikosta, saatana. Mä olin itse... Mut nyt sitä vettä ihan oikeesti tarvitaan, koska toi akka, mikä vittu tossa äsken molis, ettei oo vettä, niin... Mä otan vettä, saatana, täältä. Tällaisia ämmiä täällä meillä on, saatana. Vittu kyrpäämmiä, vittu saatana, mitkä haluu vaan munaa, saatana. Voisiko joku... Voitko kyrkää kuvata? Voi. Tällaisia muijia meillä on, saatana. Mulla ei ollut vedessä kopissa vettä, mutta se meni kyllä sen ämmän päälle, voi että. Siellä ei ollut vettä. Mitä vittua? Juu, ne ämmät kerta vittu lähetykset ei oo vettä, saatana. Kuka vittu on teidän talon isäntä? En tiedä, saatana, mutta... Toi vitun ämmiä huutu tulee ihan vitun turhasta. Mut siinä on nyt taas rontille vettä. Voitko mennä tsekkaamaan, saatana, onko siellä kupissa nyt taas vettä? Rauhoitun nyt. Just, mä lähden tekemään lähetystä. Vittu, antakaa mun koiralle rauhassa ja älkääkä olko noin vitu hysteerisiä, perkele.